Siellä on asiakkaat, joilla on iso potentiaali, tarve akuutti, ryhmä A. Iso potentiaali, tarve myöhemmin, ryhmä B. Pienempi potentiaali, tarve heti, ryhmä C. Pieni potentiaali, tarve myöhemmin, ryhmä D. Ja sitten ryhmä E ei koskaan tule olemaan asiakas. Me ollaan vaikka Saksalla, tai japanilainen automerkki, ja me soitetaan johonkin firmaan ja se sanotaan, että me ollaan saksalainen konserni, meillä ajetaan vaan Volkswagenille ja Audille. Se on tärkeää tietysti järjestelmässä, että tolle asiakkaalle ei kannata markkinoida, kun se on pelkkää kulua, kun se ei koskaan tule sitä meidän Toyotaa ostaa. Markkinointiosaaminen, se on monesti, niin kuin, varsinkin mitä pienempää yrityksiä, mitä kanssa mä oon tehnyt töitä, niin se on tavallaan se on puutteellista. Ja ongelma on se, että se markkinointi pirstaloituu tänä päivänä niin paljon erilaisia elementtejä. Pitää olla verkko-osaamista, pitää olla niin kuin teknistä osaamista, pystytään rakentamaan verkkosivuja, pystytään optimoimaan ne hyvin. Pitää olla perinteisen markkinoinnin osaamista, pitää olla osaamista kohderyhmäsuunnittelussa ja niin edelleen. Ja tämä helposti ohjaa sitten tämmöiseen niin kuin siiloutumiseen, ja me tehdään erillisiä kampanjoita eri kanavissa. Ja se ei välttämättä ole kauhean tehokasta. Ja tuo kohderyhmäsuunnittelun puute mä ihan tietoisesti nostanut sen tuohon esille, koska nyt kun, tai mulla on semmoinen teesi, että markkinointi-ihmiset on digitaalisempia kuin asiakkaat. Kaikki haluaa työntää sähköpostia ja ohjata verkkosivulle, mutta sitten kun kysyt vastaanottajalta, mitä kanavaa pitkin sä haluat viestin, tai mikä kanava huomioarvolta on paras, niin ei se olekaan se sähköposti. Mä tiedän, kun mä avaan tämän päivän päälle mun koneen, kun mä pääsen kotiin, niin sillä on 100 sähköpostia, josta puolet on markkinointiviestiä. Verrattuna siihen, että mä saan 1 tai 2 printtiä mun pöydälle, tai 1-2 myyntipuhelua. Niin se on selvä, että niillä 2 jälkimmäisellä kanavalla on paljon parempi huomioarvo. Ja tähän oikeastaan liittyy se, että kun puhutaan tavallaan tuosta mediamainonnan, että B2B:ssä ei tarvitse tehdä sitä, mä oon aika vahvasti eri mieltä siitä, koska mitä tahansa suoramarkkinoinnin kanavaa esimerkiksi me käytetään, tai vaikka telekontaktointia. Jos meidän yritystä ei tunneta yleisesti, niin se on helkkarin työlästä. Musta kun me soitetaan jostain yrityksestä, joka on tunnettu etukäteen, joka näkyy eri kanavissa, niin sen kontaktin teho on paljon parempi. Siinä ei tarvitse murtaa sitä jäätä, kun se yritys on tunnettu. Eli sen takia kyllä me sitä mediamainontakin tarvitaan sen meidän tietoisuuden ja mielikuvan avaamisessa. Mutta se pelkkä mediamainonta ei riitä, vaan sen perään täytyy rakentaa sitten niitä tavallaan järeimpiä keinoja, millä niistä asiakkaista jauhataan sitten ostavia asiakkaita. Perinteinen tarina, markkinointi ei ymmärrä myyntiä, myynti ei ymmärrä markkinointia. Mitä isompaan yritykseen mennään, sitä enemmän aina siellä tulee ilmi. Ja välillä joutuu olemaan siinä niin välissä ja harrastaa hokikumarosta ja varoa, ettei pyllistä kumpaakaan suuntaan. Se on joskus oikeasti aika vaikeaa. Siinä on ehkä se ero, että markkinointi hakee kiinnostuneita asiakkaita ja myynti haluaa kiinnostavia asiakkaita. Et markkinointia mitataan niillä mittareilla, että kuinka paljon sä tuot liidejä myyntiin, jolloin siellä mitataan määrää eikä niiden liidejä arvoa. Ja myyntiä kiinnostaa taas arvokkaat liidit. Eli oikeastaan viittaa tuohon viimeiseen kohtaan, että sitä saa mitä mittaa. Että jos markkinoinnin mittarit on se, että paljon sulla on liidejä, tai paljonko verkkosivuille tuli kävijöitä tai jotakin muuta, niin se on kyllä välillinen mittari, joka monesti ohjaa vähän harhaa. Myynnin systematiikassa on selkeä puute. Tämähän on tyypillinen virsi. Ei ole aikaa asiakashankintaa sen takia, että kun nykyasiakkaat työllistää niin paljon. Joka johtuu siitä, että myynti käyttää aikaa liian pieniin asiakkaisiin. Sellaisiin asiakkaisiin, jotka pitäisi ohjata johonkin kanavaan. Verkkokauppaan, jälleenmyyjälle tai jotakin muuta. Asiakaspalvelua. Mutta ei kannata myynnin käyttää aikaa. Se näkyy joskus, kun tehdään analytiikkaa juttuja, että miten hyvin se myynnin tai miten huonosti paremminkin